Mihin me just osuuttiin? Ei vittu! Vittua, et nää sitä! Oi! Ai vittu. Ai vittu. Ai helvetti, helvetti. Osoitti siihen ihmiseen. Osoitti. Ai vittu, eikö sä nähnyt sitä? Tästä ei sitten puhuta, me ei osoittu mihinkään, se oli poro. Joo, se oli poro. Perkele. Siis toi jännis. Mitä vittua se teki siellä tiellä? Siis mä en tiedä vittu, se pomppu jotain siinä tiellä, luulet sä näet sen. Mut sitten vaan kuuluu tuksia vittu. Ei vittu. Oi, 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 raukkaporo, kun jäi alle tolleen. Niin, voi, voi, voi. Oi, voi, herra jumala, vittu. Onks sua GoPro päällä? On. Voi vittu. Oho. Tosta pitää kyllä ottaa. Poro jäi alle. Joo, tosiaan. Pitää pistää kansalaisfoorumeille, käypä kattele kohta siellä. Oi, raukkaprookuja alle. Mitä helvettiä se edes teki siellä? Siis mä ajattelin vittu, se on jotain pomppia keskellä motoria. Box vittu. Mä en sinun nähä sitä, kun mä katson GoPro-chattia. No niin vittu, mä ihmettelinkin, miten sä äänestää vittu. Se on muutenkin tuli aika helvetin nappeita sieltä vaan pomppia alle. Se on ihan totta, se on ihan totta kyllä. No niin, sanotaan. Laitas kansalais. Vittu, mä häviän tästä maailmasta vielä.